jumala. Just giving my shield a recharge. Reloading. Recharging shields. En mä vaan pää, en mä. Just us left. Throwing thermite grenade. Incoming care package. Hostile close. Health drone if you need it. Just give him my shield. Reloading. Wonder which upgrade I should get. It's so lovely. Just giving my shields a recharge. Very awesome. Picked up a teammate's banner. Mä kaikissa rauhassa keräilin loppia. I'm upgraded and ready to jam. Joo, mä olin vähän tällainen. Reloaded. Say what? Whole squad knocked. Good kill, friend. Just giving my shields a chance. One more squad. Here. Jump earlier, jump earlier. Enemy down. Oui. Who's got your amp like a champ? I see. Minus an opponent. I'm the bug. Let me kill. Oh, vittu. Toinen meitä käy. Finis on tässä. No vittu vaan, ammutaan jo jos. Listen up,
No, vittu jätti maassa. Ah, tuli tän täältäkin. Joo. Mä koitin vaan pitää äkkiä, jos tää löytää. Squadmates banner. I better grab an upgrade. Goes well with my level up. Missä tää lähtee? Te mut ammuttiin sitä ylhäältä. Find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Reloading. Last one down and a boom boom. Contact with our staff. Listen up, I'm getting shot at. I leveled up. Ei kato, ei mitään hätää. Mä oon top 10 ihan justiis. Backpack here, level 2. Suoraan tähän. Anttilan top 10 osastolla, ei ku mitään. Vittu, lähettilä karhu. Eikö se oot sinä? Mihin se vihu meni? No siin. Täällä ylää! Tästä finissä vaan. Tulla ylällä on vielä yks ainakin sit. Ei sieltäkin. Melkein knoksi. Pääsen nyt tapas. Pääs mun tulla auttaa. Tuli vähän auttaa. Oi. Jos mä nyt autas. Lähetä hiilipotilla. Ai jumala. Se on meidän saatua tarvi. Low reserve ammattaa. Mä hakkaan myös. Olis tullu näkemys.
kolme tyyppiä pistä lahtosin tuohon. Siinä vittu reppu täynnä. No, ei se mitään. On se kehkeä kyllä ootellekin jossain tässä. Jos otetaan tuo Evo harvasti, otetaan tuo Evo harvasti. Kyllä, saa harvasti. No. Se yllättää jostain. Ei ne katsomalla parane noi ruumiita jo, ei ku. Täällä vihu, ylällä. Los. Se oli vika. Nice. Got an upgrade waiting. Two choices, two roads. Nois. Nice. Well done, sir. Saanko hiilis kotiin? Saat. Ootan sekunti. Tässä on sun. Mä tuun sun luo. Se on lovi, se on tosi hyvä. Mä puskin päälle. I'm out of heavy ammo. Mäkin tuohon. No mä tänne meni, tänne meni. Contact. Oi, vittu hauli. Sieltä, sieltä. Mä tunnustan. Joo. I got you, friend. No tossa on mittu merkit, minkä mä sanon. No mäkin kyllä tarvitsen. No tässä äsken. Se ei vittu pienintäkään. Mä heitän ultin kohta tonne niille. Oi vittu, tossa ylällä on porukka ihan vitu. Nyt vittu ulti äkkiä tonne. Mennään tänne. Ei, ja taas knokis. Vittu! Haistakaa nyt jo vittu. Tämä on ollut kyllä vittu niin hikistä paskaa, että... Niinku mitä teet tossa, kun vittu joka puolella niin vittuusti vihuja, ei oo hiiliä, ei oo mitään. Yeah.